Nikon kanssa tosiaan vähän tämmöistä kokeilua, mutta parhaani teen ja ei kun vaan. Halla-ahoa aina mukava kuunnella siellä yleensä asiaa. Katsotaan sitten, miten tuo ministeri vastailee. Onko samanlaiset selitykset kuin aikaisemmin eduskunnassa. Safire. Turvallista lämpöä vapaa-aikaasi. Ja tervetuloa suoraan lähetykseen. Tämä on Sanna Ukkola Live. Tänään jatkuvat puheenjohtajatentit ja studiossa vaalikevään kenties kiinnostavin kaksikko. Keskustan puheenjohtaja Annika Saarikko ja perussuomalaisten puheenjohtaja Jussi Halla-aho. Tervetuloa teille. Kiitos. Puhutaan viikonlopun jättiyllätyksestä nyt ihan alkuun. Kirsi Piha, kokoomuksen pormestariehdokas, sanoi kiitos ja näkemiin ja kertoi, että hän aikoo astua sivuun kokoomuksen pormestariehdokkuudesta. Ja nyt Juhana Vartiainen todennäköisesti siihen nousemassa, mutta mä kysyn itse Jussi Halla-aholta ensin, että mitä ajatuksia tuo Kirsi Pihan ilmoitus herätti? No, Piha teki vauhdikkaan sisääntulon ja yhtä vauhdikkaan ulosmenon. Varmaan tämä itse riidan aihe, eli kokoomuksen sisäiset jakolinjat, on ollut yleisesti tunnettu asia jo pitkään. Ja siitä on ihan ansiokkaita analyysiä ollut sanomalehdissä ja muiden kommentaattoreiden kirjoituksissa. Kokoomus saattoi pitkään olla tilanteessa, jossa sen niin sanotusti arvokonservatiivisella puolella, eli oikealla puolella, ei ole kilpailua, jolloin puolueen yleislinja on muodostunut erittäin liberaaliksi, voidaan sanoa jopa viherliberaaliksi. On luotettu siihen, että kokoomuksen peruskonservatiivinen vanha kannattajakunta tai perinteinen kannattajakunta äänestää joka tapauksessa kokoomusta, koska ei ole vaihtoehtoakaan. No nyt tilanne on varmaankin lähinnä perussuomalaisten kasvun myötä muuttunut oleellisella tavalla ja tämä vanha jakolinja on tullut näkyvämmäksi. Annika Saarikko, tosiaankin aika dramaattinen päätös Kirsi Pihalta. Mitä sinä ajattelit siitä? No, ensinnäkin muistutaan siitä, että näitä kuntavaaleja käydään muuallakin kuin Helsingissä. Julkinen keskustelu painottuu aika paljon nyt henkilöihin ja Helsinkiin. Satoja muita kuntia, joissa käydään vaalit. Mutta mitä ajattelit Kirsi Pihan päätöksestä? No, siitä mä ajattelen niin, että olen politiikassa oppinut, että ihan hirveästi ei kannata muiden palavia saunoja lähteä ilkkumaan tai tilannetta harmittelemaan. Puoluekannasta riippumatta mä toivon, että fiksut ihmiset jaksaa pysyä näissä yhteisten asioiden hoitamisessa kiinni. Ja totta kai on huolestuttavaa se ilmiö, josta hän kuvaa ikään kuin politiikan tekemisen tavan ja vihapuheen riskeistä. Ja meidän pitää yhdessä olla sitä pois kitkemässä, jotta ihmiset haluaa lähteä vaikuttamaan yhteisiin asioihin, lähteä ehdolle. Mitä tulee sitten niin kuin siihen linjaan, minä en ole niin taitava, että osaisi arvioida kokoomuksen sisäisiä asioita. Mä ehkä pikemminkin sanon, että jos kannattaa Malmin lentokenttää ja vaikka kotihoidon tuen kuntalisää, niin kannattaa äänestää keskustaa Helsingissä. Hyvä. Sinne tuli heti tuo sana vihapuhe. Tietysti Petteri Orpo sanoi, että yksi syy tässä taustalla oli se, että Kirsi Piha koki somessa aikamoista myllytystä. Perussuomalaisia on myöskin kritisoitu siitä, että te olette hyvin aggressiivisia tuolla sosiaalisessa mediassa. Niin mitä sinä ajattelet perussuomalaisten puheenjohtajana, Jussi Halla-aho, siitä, että ihmiset eivät välttämättä enää uskalla lähteä politiikkaan ehdolle sen takia, että tuo keskustelu on niin kärikäistä somessa? No, aika mielenkiintoista, jos perussuomalaista saadaan tehtyä jollain tavalla syyllinen tähän Kirsi Pihan vetäytymiseen. En sanonut lainkaan niin, vaan sanoin, että teillä on myöskin aika kärjekkäitä ulostuloja, että no, siellä on. No tässä nyt oli ehkä tietynlaista herkkänahkaisuutta Kirsi Pihalla, mikä on hiukan yllättävää, kun ottaa huomioon hänen työnsä niin sanotusti someviestinnän ammattilaisena. Et eikö hän todella tiedä, miltä sosiaalinen media tänä päivänä näyttää. Toki olisi hyvä, jos ihmiset käyttäytyisivät asiallisesti somessa ja muuallakin, mutta on toisaalta utopistinen ajatus, että jos meillä on kaikille maailman kansalaisille, maailman ihmisille avoin, moderoimaton sosiaalinen media, mitä varmaan useimmat pitävät hyvänä asiana, että siellä ei kukaan sanoisi mitään ilkeää. Jos Twitterin laittaa minä tahansa päivänä hakusanaksi Halla-aho, niin saa kyllä lukea sellaista tekstiä, että tukka nousee pystyyn, jos tukkaa sattuu olemaan. Mutta en minä anna tämän häiritä. Ei se minua satuta. Minä olen tottunut siihen
Ja pidän vähän kummallisena tosiaan sitä, jos tämä on niinkin parkkiintuneelle ja pitkän linjan toimijalle kuin Kirsi Pihalle syy vetäytyä pormestarikisasta. Mutta olisiko sinun syytä esimerkiksi perussuomalaisten puoluejohtajana vedota jotenkin omiin kannattajiisi siitä, että tavallaan vaalien alla ihmisillä on pinna kireellä ja Twitterissä on aika kärjikästä keskustelua, että siellä käyttäydyttäisiin paremmin? No mä luulen, että jos minä vetoan ihmisiin, että älkää puhuko vaikkapa minusta tai perussuomalaisista noin rumasti ja älkää haukkuko ihmisten ulkonäköä ja muuta taustaa ja tällaisia ominaisuuksia, niin tuskin sillä olisi kovin paljon vaikutusta kenenkään. Annika Saarikko, niin sano lyhyesti, mitä olit sanomassa. No mä ajattelen niin, että totta kai meidän puolueiden johtajina pitää olla myöskin arvojohtajia ja näyttää esimerkillämme tapaa, miten halutaan, että politiikassa toimitaan. Politiikka on asioiden hoitamista, mutta myös toimintakulttuurista pitää välittää. Hmm. Mutta siitä mä oon Jussin kanssa samaa mieltä, että kyllähän tässä lajissa tarvitaan paksua nahkaa, mutta sitten pitää olla myös lämmintä sydäntä. Ja mun mielestä on iso ero, että puhutaanko ihmisistä vai asioista. Annika Saarikko, sinun puolueesi valtiosihteeri kutsui perussuomalaisia äärioikeistolaiseksi puolueeksi ja sanoi, että äärioikeistolaisena puolueena sitä pitäisi alkaa käsitellä. Niin oletko samaa mieltä? Onko sinun mielestäsi perussuomalaiset äärioikeistolainen puolue? No mun mielestä perussuomalaisista pitää saada puhua ja analysoida, millainen puolue se on. Ja siitä paras asiantuntija tietysti on puolueen puheenjohtaja. Mutta onko mitä mieltä sinä olet tästä termistä? Termi on raju, mutta on selvää, että puolueen piirissä varmasti tämänkin tyyppisiä virtauksia voi tulla. Ja puheenjohtajan vastuulla on sitten ikään kuin käsitellä sitä liikettä, minkä hän valitsee puolueen kokonaislinjaksi. Mutta sen mä haluan niin kuin sanoa, että keskustasta on aina puhuttu paljon. Me ollaan oltu kiehtova, kiinnostava ja merkittävä puolue. Samaa voi sanoa nyt perussuomalaisista ja silloin se tarkoittaa, että myös sen puolueen perusolemusta on lupa ruotia ja arvioida. Mutta samalla mehän ollaan monta kertaa todettu Jussin kanssa näissä julkisissakin lähetyksissä, että erittäin paljon on myös yhteistä ja yhtenäistä virtaa meidän ajatuksissa. Me emme nyt saaneet kyllä Annikalta vastausta siihen, että onko hänen mielestään toista arvostavaa ja kunnioittavaa puhetta se, että noinkin näkyvä keskustalaisvaikuttaja kutsuu perussuomalaisia äärioikeistolaiseksi puolueeksi ja vaatii, että meitä pitää kohdella sellaisena. Vastaa Annika siihen vielä. Eikä voisit kertoa, että olemmeko me äärioikeistolainen puolue ja jos kyllä, niin millä tavalla meitä pitäisi tämän takia sinun mielestäsi kohdella? Sen puolueen linjan määrittelystä vastaa ensisijaisesti sen puolueen puheenjohtaja. Minun tehtäväni ei ole arvioida teitä, ei äärioikeistolaiseksi tai sellaiseksi olematta olemassa. Mutta tuossa puhuttiin nyt sitä toista kunnioittavasta ja arvostavasta keskustelukulttuurista, jota sinäkin olet peräänkuuluttanut. Olen ihan samaa mieltä sinun kanssasi siitä, että meidän pitäisi poliitikkoina ja julkisuuden henkilönä näyttää esimerkkiä, mutta minun mielestäni me tässä esimerkiksi teemme juuri sitä. Jos sinä olet itse kutsunut vihreitä vaaralliseksi ääriliikkeeksi, että jos kritisoit nyt tässä keskustaa siitä, että teitä kutsutaan äärioikeistolaiseksi, niin minkä takia sitten itse käytät tämmöistä retoriikkaa esimerkiksi vihreistä? Itse asiassa en olisi nostanut tätä äskeistä puheenaihetta lainkaan esille. Sinä teit sen. Minä kommentoin sitä ja oli mielenkiintoista, että vaikka minuun vedotaan usein, että minun pitäisi jollain tavoin edistää kunnioittavaa keskustelukulttuuria omissa joukoissani, niin sain sen vaikutelman, että Annika ei koe, että hänellä olisi keskustan piirissä samanlaista velvoitetta puuttua tällaisiin luonnehdintoihin. Tähän vastaan vielä mielelläni. Kyllä, jos keskustasta käytetään tai keskustan piiristä käytetään ihmistä epäkunnioittavaa puhetapaa tai vihapuhetta, haluan siihen puuttua. Ja jos katsotaan esimerkiksi tätä termiä äärioikeistolainen, se on raju väite ja sen analyysi on niin kuin hyvä tehdä. Enkä ole itse tällaista käsitettä teistä käyttänyt, mutta ennen kaikkea haluan sanoa niille ihmisille, jotka ovat päätyneet kannattamaan tätä puoluetta, että ymmärrän, että he eivät ajattele asioista niin, mutta pitää tunnistaa, että laajoissa puolueissa, niin kuin perussuomalaiset on, niin kuin keskusta on monenlaisia eri virtauksia. Oleellista on se, minkä linjan puolueen puheenjohtaja valitsee ja siitä vastaat Jussi perussuomalaisissa sinä, keskustassa minä. Kyllä, tämä pitää täysin paikkansa ja pitäisikin olla hyvin tarkkana, kun lähdetään leimaamaan puoluetta yksittäisten toimijoiden tai ruohonjuuritason ihmisten, kunnallispoliitikkojen, yksittäisten jäsenten puheenvuorojen perusteella. Ja se on tärkeintä, että sinä irtisanoudut, että sellaista ei ole. Sehän on oleellisinta. Tiedätkö sinä niin? Minä vastaan keskustan linjasta. Mutta sinä kuitenkin nyt pyysit
minua toimimaan tietyllä tavalla, mutta ilmeisesti minä en saisi pyytää sinua toimimaan vastaavalla tavalla omassa puolueessasi. Kysy mitä tahansa keskustan linjasta siitä, mitä me olemme, niin mielellään vastaa. Minä kysyn nyt seuraavaksi keskustan linjasta. Annika Saarikko, sinä olet aikaisemmin sanonut, että yhteistyö halla-aholaisten kanssa ei sovi keskustan arvomaailmaan, mutta nyt viime aikoina olet sanonut kuitenkin, että keskusta on valmis hallitukseen myös Jussi Halla-ahon perussuomalaisten kanssa, niin mikä käänsi muutti mielen? No mun mielestä kysymys on siitä realistisesta arviosta Suomen poliittisesta tilanteesta, että politiikan kenttä on muuttunut ennakoimattomasti ja nopeasti. Perussuomalaisten nousu on ollut suurta ja keskusta tietysti tekee kaikkensa, että me herättäisimme puolueena suomalaisissa enemmän luottamusta yhteisten asioiden hoitajana. Mutta ikään kuin minkään vaihtoehdon lukitseminen pois ennen kuin vaaleja on käyty, jos viitataan eduskuntavaaleihin, joihin on vielä vuosia aikaa, niin en pidä sitä viisaana. Suomen etu on se, että kaikki vaihtoehdot on avoimena, mutta silloin tavallaan se reunaehto on se, että kaikkia puolueita arvioidaan ikään kuin samoilla mittareilla ja samalla viivalla. Jussi Halla-aho, sä oot sanonut taas, että jos keskusta romahtaa kunnissa, niin sen taival hallituksessa päättyy. Niin mihin perustat tämän? No perustan tämän muun muassa keskustan entisen puoluesihteerin pitkän linjan toimijan kolumniin, joka minun mielestäni oli ihan oikea analyysi. Jarmo Korhosen. Niin. Keskustalla on melko syvälle meneviä, voisi sanoa strategisen tason eroavaisuuksia vihervasemmiston kanssa, joiden kanssa keskusta muodostaa tällä hetkellä hallituksen. Ne ovat selvästi vaikeita asioita, etenkin maakunnissa asuville ihmisille, jotka perinteisesti ovat äänestäneet keskustaa. Luulen, että tämä aiheuttaa painetta ja tämä on haluttu kehystää tämä puheenvuoroni niin, että meidän kuntavaalitavoitteenamme olisi hallituksen kaataminen. Tämä oli pikemminkin minun analyysin ja arvioni siitä, mikä on tällä hetkellä tilanne, koska vaikka kuntavaaleissa tai kunnan valtuustoissa päätetään paikallisista asioista ennen kaikkea, niin totta kai niillä on myös valtakunnallinen efekti puolueisiin. Kaikki puolueet odottavat jännityksellä tai pelolla tai suurella toiveella kuntavaalien tulosta. Saanko kommentoida tähän? Sopiiko? Me ollaan kuultu nyt jo lähetyksen alkupuolella tarkka analyysi kokoomuksen sisäisistä asioista, tarkka analyysi keskustan sisäisistä asioista. Mulle on näyttäytynyt niin, että teidän kuntavaalistrategia on lähinnä, että kepulle turpaan. Ja mahtavaa, jos on muitakin asioita ja niistä päästään varmaan tänään puhumaan. Minusta tuntuu, että tätä vaalien käsikirjoitusta halutaan viedä tähän suuntaan. Ja myönnän Jussi avoimesti sen. Totta kai meillä on isoja näkemyseroja vihreiden kanssa, myös pääministeripuolueen kanssa, mutta semmoista on politiikan yhteistyö. Suomessa ei pysty muodostamaan hallitusta yksin ja oli hallituspohja mikä hyvänsä, niin on paljon näkemyksiä ja sitten katsotaan, ovatko ne yhteen sovitettavissa vai yhteen sovittamattomissa. Ja hallitusneuvotteluissa katsottiin, että riittävän paljon löytyi niitä yhteisiä nimittäjiä ja joka päivä se tilanne arvioidaan uudelleen. Joo, olen tästä samaa mieltä, mutta ihan lämpimästi suosittelen, että käy tutustumassa meidän kuntavaaliohjelmaamme tai muuhun kampanjamateriaaliin. Siellä ei puhuta keskustasta yhtään mitään, vaan kyllä siellä puhutaan nimenomaan kuntalaisia kiinnostavista teemoista, asumisen ja liikkumisen hinnasta, palveluista, turvallisuudesta. Että olen ihan samaa mieltä kanssasi siitä, että tätä asetelmaa halutaan kehystää kaksintaisteluksi keskustelua. Hyvä. Erittäin kiinnostava kaksintaistelua tämä onkin. Me jatketaan teidän kanssa ihan kohta, mutta nyt on aika käydä katsomassa mainoksia. Me MTK:ssa teemme työtä suomalaisen maanviljelijän, metsänomistajan ja uusiutuvien luonnonvarojemme puolesta. Pidämme huolta, että elinkeinoillamme on reilu mahdollisuus kehittyä ja olla ratkaisijoita yhteisissä ilmasto- ja ympäristöhaasteissa. Jokainen elinkeino tarvitsee puolustajansa. Elinkeino on vain niin vahva kuin sen jäsenkunta. MTK eli tuottajayhdistyksen ja metsänhoitoyhdistyksen jäsenyys on tulevaisuusvakuutus. Edunvalvonnalla turvaamme metsänomistajien vapautta päättää oman metsänsä hoidosta ja siitä, että viljelijät ja maaseutuyrittäjät pystyvät rakentamaan tulevaisuutta omalle elinkeinolleen ja tuleville sukupolville. Tule mukaan vetämään yhtä köyttä. Yhdessä olemme vahvempia. Varmistetaan, että
Tulevaisuus kasvaa maalla. Jokaiselle työmaalle, talolle, tilalle ja tallille. Järkihintaista tehoa ja ketteryyttä. Kattava varustelu, huoleton huolto. Quadrox. It rocks. Tilaa kotisiivouspalvelu Keradurilta. Meiltä saat luotettavaa kotisiivousta positiivisella asenteella ja vakituisella siivoojalla. Katso hinnastomme sivultamme keradur.fi/kotisiivous ja tilaa testisiivous. Keradur kotisiivous, hymy kuuluu hintaan. Safire, turvallista lämpöä vapaa-aikaasi. Ja keskustelu jatkuu, Annika Saarikko ja Jussi Halla-aho studiossa. Hallitus tietysti totesi tänään poikkeusolot, niin Annika Saarikko, kuinka nolo epäonnistuminen hallitukselle tämä on, että poikkeusolot todetaan jo toista kertaa? En katso sitä epäonnistumiseksi. Pikemminkin kysymys on siitä, että on havaittu, arvioitu tilanne vakavaksi. Silloin pitää toimia, vaikka toimet olisivat epäsuosittuja, hankalia ja tunnistamme niiden kivuliaisuuden. Meillä ei ollut muuta edellytystä kuin tätä kautta edetä eduskuntaan, jotta saamme esityksen, joka on siis erittäin vaikea, joka liittyy ravintoloiden sulkemiseen 3 viikoksi. Mm. Toinen kokonaisuus poikkeusoloissa, jonka nyt tunnistamme tarpeeksi, liittyy johtamiseen ja viestintään. Voimme varmaan olla yhtä mieltä siitä, että viime päivien ikään kuin viranomaistulkintojen erot eivät ole eduksi kellekään meistä kansalaisistikaan ymmärtää, että miten tulisi nyt toimia. Ja on myös mahdollista, että muihinkin tarpeisiin valmiuslain pykäliä tarvitaan. Valmiuslaki on siksi erittäin niin kuin erityinen ja raju toimenpide, että siinä on asioita, jotka koskettaa kansalaisten perusoikeuksia. Niitä ei käytetä kevyin perustein. Eli tuleeko meille ulkona liikkumiskielto nyt sitten? Vastaukseni on, että toivottavasti ei. Toivottavasti ei. Mutta sen poissulkemista ei kannata tehdä tässä kohdin. Kaikkein oleellisinta ja tällä hetkellä vaikeinta arvioitavia tässä asioita koronassa on se, että miten nämä rajoitukset vaikuttavat, miten ihmiset niitä noudattavat, miten tähän asti se tehdyt päätökset alkavat purra, halutaanko niitä noudattaa. Se vaikuttaa siihen, että tarvitaanko lisät. Jussi Halla-aho, poikkeusolojen julistamiseen täytyy tietysti olla äärimmäisen korkealla tuo kynnys. Niin kuinka perusteltua se on sinun mielestäsi, että meillä nyt julistettiin poikkeusolot ja tämmöinen 3 viikon sulku tämmöisessä tilanteessa? No varmaan tulee monelle ihmiselle hiukan yllätyksenä se, että meillä tilanne tällä hetkellä olisi Suomessa niin hälyttävä, että se vaatii dramaattisia toimenpiteitä, kun hallitus on toisaalta hyvin kernaasti koko viimeisen vuoden ajan korostanut sitä, miten hyvin täällä on onnistuttu koronan torjunnassa, mikä ehkä numeroiden valossa kyllä jossain määrin pitää paikkaansa. Tai sanotaan, että tilanne on meillä hyvä täysin riippumatta siitä, mistä se johtuu. Se on mennyt, nyt ollaan tässä tilanteessa. No menneisyydestä kannattaa oppia, koska muuten on se riski, että toistaa vanhoja virheitä tulevaisuudessa. Euroopan valtiot ovat yrittäneet hyvin monenlaisia strategioita koronan hallinnassa. Eikä ole oikein olemassa täysin yksiselitteistä näyttöä siitä, että tietynlainen strategia olisi ehdottomasti oikeampi kuin jokin toinen. Joten kaikki maat, mukaan lukien Suomi, tietyssä mielessä kulkevat tässä sumussa ja yrityksen ja erehdyksen kautta. Ja historia sitten tulee antamaan arvionsa ja tuomionsa niistä toimenpiteistä, joita täällä on tehty. Ehkä pikemminkin kritisoisin hallitusta siitä, että meillä on nyt paniikissa ryhdytty esimerkiksi toimenpiteisiin, jotta koronaa ei pääsisi jatkuvasti tulemaan maahan rajojen yli, tai miten pystyttäisiin tekemään tarvittavat rajoitustoimenpiteet Suomen sisällä, kun meillä on ollut tässä varsin rauhallinen kesä, varsin rauhallinen syksy takana. Että häkeltyykö hallitus siinä viime vuoden rauhallisessa vaiheessa kesällä niin omasta niin sanotusta onnistumisestaan tai Suomen hyvästä tilanteestaan, että lyötiin hanskat tiskiin, vai miten me voimme olla tässä tilanteessa, että meillä ollaan ikään kuin housut nilkoissa tämän uuden tilanteen edessä ja yritetään saada valtavalla vauhdilla lakiesityksiä eduskunnasta läpi,
kun meillä olisi ollut tässä hyvin aikaa käsitellä näitä asioita huolellisesti. Kysytäänpä tätä Annika Saarikolta. Eli siis tietystikin tämä virusaalto on tullut nyt 3 kertaa sieltä rajan yli. Yli 3 eri kertaa nyt viimeisenä tämä brittimuunnos. Ja hallitus ei ole sitä rajaa sitten saanut kiinni sillä tavalla tukittua, että se virus ei sieltä pääsisi. Ja vuosi on kuitenkin epidemia jatkunut. Niin miksi tässä on kestänyt näin kauan? No ensinnäkin arvio ensiksi tästä, että onko Suomi pärjännyt. Suomalaiset ovat hoitaneet tämän hyvin. Suomalaiset ovat olleet ihmisiä, jotka ovat noudattaneet rajoituksia. Se on, mutta se on lähtökohta, että rajoitukset on ollut oikea-aikaisia, pikemminkin ennakoineet ja suomalaiset ovat niitä noudattaneet. Rajat ovat olleet yksi keskeisin osa näitä rajoituksia ja se, että niissä toimittiin ripeästi tämän brittimuunnoksen tultua ja nyt saatiin tätä testauskäytäntöä toteutumaan paremmin, se johtaa siihen, että rajalta tuleva virus alkaa olemaan tukittu, mutta meillä on kotoperäistä virusta. Se on jo täällä, niin kuin se on kaikissa maissa, tämä koronan muunnos. Ja silloin tavallaan nyt on keskityttävä, kun raja on hoidettu, niin näihin sisäisiin rajoituksiin. Mm. Ja kun Jussi toteat, että olisi pitänyt toimia aikaisemmin. Eihän esimerkiksi valmiuslakia tai poikkeusolojen julistamista tehdä kuin vasta silloin, kun on tosi kyseessä. Ja tämä vuosi esimerkiksi on käytetty sen tartuntatautilain päivitettyyn uuteen muotoon, joka antoi nyt viranomaisille lisää työkaluja tuoda näitä rajoitustoimenpiteitä myös yksityisiin tiloihin, velvoittaa hygieniaperusteisiin kaikissa paikoissa ja esimerkiksi julkiseen liikenteen paikkamäärien rajoituksia. Muutaman luettelakseni siitä, mitä se tartuntatautilaki toi. Eli kyllähän eduskunta on tätä käsitellyt ja sitten on kokonaan iso joukko toimia, kuten vaikkapa ne yritysten tuet, joita eduskunta on tässä välillä käsitellyt. On tuotu tukea kulttuuri- ja tapahtuma-alalle, on tuotu tukea yrityksille, on muutettu sosiaaliturvaa niin, että yksinyrittäjät on päässyt tuen piiriin ja niin edelleen. Tätä kaikkeahan on tehty pitkin vuotta. Hallitus päätti nyt sulkea ravintolat 3 viikoksi ja tässä ei nyt millään tavalla eroteltu näitä ravintoloita. Eli tietyillä alueilla, jossa ollaan leviämisvaiheessa, niin ravintolat menevät kaikki kiinni 3 viikoksi. Minkä takia tässä ei eroteltu esimerkiksi yökerhoja tai lounasravintoloita, kun selkeästi tiedetään, että yökerhoissa se korona eniten leviää? No alueiden välillä ravintoloita kyllä erotellaan, eli siellä alueella, missä koronatilanne on hyvä. Mukaan, kuten siksi, että esitys piti saada nopeasti eduskuntaan, koska tilanne on leviää vaarallisesti, tilanne on huolestuttava, ja tänne eduskuntaan tuodaan nyt käytännössä likipitäen sama esitys kuin vuosi sitten oli käsittelyssä. Se on myös yksi syy, että saatiin se nopeasti liikkeelle ja eduskunnalle jää sen tarvitsema aika tuon esityksen käsittelyyn. Eduskunta ottaa sen ajan, minkä tarvitsee. Ehkä tässä kohdassa haluaisin hiukan peräänkuuluttaa kohtuullisuutta myös Annikan suuntaan ja hallituksen suuntaan, että vaikka sinänsä on aivan totta, että yökerho ja ruokaravintola ovat täysin erilaisia ympäristöjä ja ruokaravintolassa varmasti on mahdollista järjestää olosuhteet niin, että ihmiset ovat kaukana toisistaan, niin käytännössä näiden ravintolatyyppien erottaminen toisistaan ei ole aivan niin yksinkertaista kuin miltä se kuulostaa pikaisesti ajateltuna. Ja siellä jouduttaisiin sitten puimaan loputonta määrää erilaisia rajatapauksia, että onko kyseessä lounasravintola vai klubi vai baari vai yökerho. Sä oot Jussi Halla-aho itse esittänyt tämmöistä, tai väläyttänyt ainakin tämmöistä ajatusta, että nämä ravintolat ei menisi kiinni lainkaan, vaan ne olisivat kiinni läpi yön. Niin onko tämä sinusta edelleen hyvä ajatus? No, tämä ei ole mikään virallinen kannanotto ollut, vaan lähinnä halusin tuoda laajempaan keskusteluun varapuheenjohtaja Eerolan mielestäni aika mielenkiintoisen esityksen, koska ihan oleellista ole se, eihän ravintoloiden aikaistettu kiinni meneminen ole mikään moraalivartiointikysymys, vaan sillä halutaan välttää sellaisia kontakteja, jotka edistävät taudin leviämistä. Ja jos voitaisiin järjestää tai eliminoida ne tilanteet ravintoloissa, jossa ihmiset ovat kontaktissa keskenään, esimerkiksi pidentämällä aukioloaikoja, jolloin kaikki eivät pakkaudu siihen samalla kellonlyömällä, niin se voisi olla ajattelemisen arvoinen vaihtoehto, mutta emme me ole palanneet tähän asiaan millään tavoin sen jälkeen, kun tämä ajatus heitettiin ilmaan. Mutta jos saa tähän jatkaa, siis niin kun, hyvä näin, hienoa, että te enää kannata tätä, koska minusta se ei ollut järkevä esitys.
hallituksessa joutuu vain niin kuin toimimaan. Ja varsinkin, kun te joudutaan tekemään nopeita reaktioita, niin kuin tässä tilanteessa taudin pahetessa on tehtävä, ei synny täydellisiä lopputuloksia. On aivan selvää, että voisimme käyttää loputonta aikaa niin kuin hiomalla sitä yhä paremmaksi. Mutta nyt oleellisinta on se, että se on tarkoitettu rajatuksi ajaksi, niin että kun sen laitetaan voimaan yhdessä näiden muiden rajoitusten kanssa, ja jos meidän kaikkien käyttäytyminen ikään kuin sulkeutuu, eli kontaktit vähenee, niin kuin Jussi sanoo, niin silloin se on kaikkein tehokkain ja silloin sen ajanjakso ei pitkity, ei millekään ravintolatyypille. Ja oleellisin muutos ja erotus ja tärkeä eduskunnan huomio on ollut se, että hallitus linjaa tässä yhteydessä myös korvauksen ravintoloille tästä ajanjaksosta, joka niille tulonmenetyksenä tulee. Kyllä. Hallitushan keskittää nyt viestintänsä STM:ltä sosiaali- ja terveysministeriöltä valtioneuvoston kanslioon, mitä pidetään epäluottamuksena nyt sitten STM:n kohtaan. Mutta nyt oikeustieteilijät ovat tulleet oikeusoppineet sanomaan, että tämä on laiton tämä teidän siirto. Niin mitä sinä vastaat näille? No, voisimme käyttää koko tämän illan keskustelemalla näistä juridisista reunaehdoista ja perustuslakinäkökulmista. Meidän saamamme arvio oikeusministeriöstä ja oikeuskanslerilta lähtee siitä arviosta, että hallituksella poikkeusolot julistaessaan valmiuslain mukaisesti ja ilmaisemalla myös käyttöönottoasetuksen velvoitteen tarpeellisuuden. Meillä on silloin mahdollisuus turvautua näiden pykälien käyttöönottoon. Luulen, että suomalaisten tuki tälle on aika selkeä. Viestinnän selkeys taitaa olla tärkein avain tämän kriisin hoidossa juuri nyt ja myöskin johtamisen selkeys. Onko se ollut selkeää sun mielestä? Aina ilman muuta siinä on parantamisen varaa. On kohtia, missä se ei ole ollut riittävän selkeää. Ja nyt me voisimme käyttää sitten ajan arvioimalla, että no kenen syy se on. Minä väitän, että myös sosiaali- ja terveysministeriö siellä itsekin työskennelleenä viime vaalikaudella on laittanut kyllä kaiken peliin ja tehnyt parhaansa, mutta uuden tilanteen äärellä myös virheitä on sattunut. Niitä sattuu meille kaikille. Jussi Halla-aho, perussuomalaisten kannattaja, että on suhtautuu koronaan kaikkein skeptisimmin ja 1/3 perussuomalaisten kannattajista ei aio ottaa tuota rokotetta. Sinulta kesti aika pitkään ennen kuin suostuit kertomaan, että aiotko ottaa rokotteen vai et aiot ottaa, mutta minkä takia sinulta kesti niin pitkään kertoa tämmöinen asia, kun se on kuitenkin symbolinen ele tietysti myöskin perussuomalaisten kannattajille, jotka tätä pohtii? Ehkä katsoin niin, että kyseessä on minun henkilökohtainen terveystieto ja minulla on nyt toistakymmentä vuotta kokemusta politiikassa ja oli vahvasti sellainen tuntuma, että täällä nyt oikeastaan yritetään prässätä minua lähinnä prässäämisen ilosta. Ja huomasin kyllä sitten, että kun jossain suostuin sanomaan, että otan rokotteen varmaankin sitten, kun minun vuoroni tulee se ottaa, niin sitten alkoi lällättely ja pilkkaaminen siitä, että Halla-aho antoi periksi ja nöyrtyi. Että koskaan ei ole hyvä. Ja kannustatko nyt kuitenkin perussuomalaisten kannattajia ottamaan sen rokotteen? Niin, olen ilmaissut hyvin selvästi, että pidän epäviisaana sellaista yleistä rokotekriittisyyttä, koska siinä tavallaan lykätään vastuu myös omasta terveydentilasta sille enemmistölle, joka rokotteen ottaa. Itse olen ottanut ja perheenjäseneni ovat ottaneet kaikki rokotusohjelman mukaiset rokotteet, eikä minulla ole mitään ongelmia rokotteiden kanssa, mutta en toisaalta pidä sellaisesta. Tämä alkaa saada hiukan uskonnollisia piirteitä, tämä rokotekeskustelu, kummallakin laidalla. Ihmisille ei tunnu riittävän se, että ihmiset suhtautuvat myönteisesti rokotteisiin, vaan kaikkien pitäisi julistaa ottavansa niitä ja julistaa uskovansa niiden tehoon. Tämä on täysin uusi tilanne. Nämä rokotteet ovat uusia. Ei ole kovinkaan paljon olemassa vielä selkeää dataa siitä, että miten ne tehoavat ja toimivat. Korona herättää huomattavasti intohimoinen, mutta me mennään kohta vähän enemmän kunta-asioihin ja pois näistä koronasta, mutta nyt käydään katsomassa mainoksia. Tilaa naistenpäivän kukat turvallisesti kotiovelle. Muista häntä ja tilaa kukat. e-kukka.fi. Kukkia klikkauksella. e-kukka.fi. Poro, se on mun kontti. Tuolla, okei, hyvä. Kaikenlaiset mittatilauskontit mittojenne mukaan. Kaikki tilaratkaisut ovat valmistettavissa ja muokattavissa juuri teidän tarpeisiinne sopiviksi. Sun kontti on tossa. Ota yhteyttä, kerromme lisää.
Pilar.fi. Kansan pyynnöstä. Suuren suosio on saanut Lillevilla sauna nyt valmiiksi pystytettynä ja toimitettuna alkaen 6220 euroa. Sekä yli 9 metrinen rentukka ponttoonilaituri ennakkokampanja hintaan alta 5 000. Toimi nopeasti. Tuotteita on rajoitettu erä. Lillevilla.fi. Safire. Turvallista lämpöä vapaa-aikaasi. Ja Annika Saarikon, Jussi Halla-ahon kanssa jatketaan. Autoilu on tietysti iso asia kunnissa. Ja nyt Annika Saarikko, sä oot jatkuvasti sanonut, että keskustalle ei käy, että tuo polttoainevero nousee. Ja nyt hallitus haluaa lisätä biopolttoaineen osuutta. Ja tämä voi johtaa siihen, että polttoaineen hinta nousee lähes 70 senttiä litralta, eli 68 senttiä. Tästä on uutisoitu. Niin mitä sinä sanot autoilevalle äänestäjälle tästä? No, keskusta sanoo autoilevalle äänestäjälle, että Suomi on laaja maa, täällä tarvitaan omaa autoa, ja keskustalle ei käy, että tämän vaalikauden päätöksiin vielä sisällytettäisiin polttoaineveron korotus. Eli tämä viesti on yksiselitteinen ja huomaa, että sitä haastetaan ja sitä kyseenalaistetaan, mutta tämä on meidän kanta ja sen tietävät myös hallituskumppanit. No, jätetäänkö sitten jotain ilmastotoimia tekemättä? No, keskusta on ainut puolue, joka on esittänyt oman vaihtoehtoisen mallin siitä, että miten tämä koko liikenteen verotus pitäisi uudistaa. Meidän mielestä pitäisi siirtyä tästä polttoaineiden verotuksesta enemmän siihen niin kuin kulkemiseen perustuvaan ja missä päin kuljetaan, sen tyyppiseen verotusratkaisuun. Ja se on nyt myöskin virkamiesten selvitettävänä. Me ollaan kyllä sitouduttu siihen, että me muutettaisiin sitä, mitä sinne tankkiin laitetaan. Eli vahvistettaisiin jakeluvelvoitetta biokaasussa, sekoitevelvoitetta. Tän eteen on tehty aiemmissakin hallituksissa töitä. Ja ne on pitkä aikaväli uudistuksia. Ei keskusta kiistä sitä, etteikö liikenteen päästöjä pidä vähentää. Me ollaan se meidän lapsille velkaa. Mutta totta kai se pitää tehdä hallitusti ja autoilijalla sitä ei voida maksattaa. Et kannusteita pitää olla, toimia ympäristöystävällisesti, mutta keskustan vahtivuorolla tällä vaalikaudella polttoaineveroa ei kiristetä. Ja nyt Jussikin sen kuulee. Uskotko, Jussi, Annika Saarikko? No, jostain pitää joustaa, joko näistä lupauksista tai hallituksen päästövähennystavoitteista. Ja tämä on ehkä ongelmana ilmastokeskustelussa ylipäätään, että sitoudutaan hurjiin tavoitteisiin, mutta sitten kun pitäisi ryhtyä tekemään konkreettisia tekoja niiden tavoitteiden saavuttamiseksi, niin aletaankin pakittamaan. Muistutan, että syksyllä 2018 kaikki eduskuntapuolueet perussuomalaisia lukuun ottamatta laativat yhteisen erittäin kunnianhimoisen ja tiukan ilmastolinjauksen ja hurskastelivat kovasti perussuomalaisille siitä silloin, että emmekö tunne vastuuta lastemme tähden. Tekin tai olitte muuten nostamassa polttoainebensaveroa viime kaudella. No, minusta tämäkin on mielenkiintoinen kysymys, että kaikissa yhteyksissä kilpakumppanit ja mediakin korostavat, että me olemme aivan eri puolue kuin Timo Soinin aikana, mutta synnit nähtävästi periytyvät. Mutta on aivan selvää, että jos hallitus aikoo saavuttaa hallitusohjelmaankin kirjatut päästövähennystavoitteensa, niin se tarkoittaa muun muassa liikkumisen kustannusten nousua. Tässä tullaan aika syvälle meneviin poliittisiin ja ideologisiin valintoihin, että haluammeko me pitää koko maan oikeasti asumiskelpoisena. Se edellyttää sitä, että täällä on mahdollista asua, lämmittää taloaan, kulkea autolla kohtuuhinnalla. Koska jos ihmisten liikkuminen muuttuu mahdottomaksi tai entistä kalliimmaksi ja he joutuvat toisaalta käymään työssä entistä kauempana keskittymisen vuoksi, niin se tarkoittaa sitä, että ihmisillä ei enää ole realistista mahdollisuutta asua hyvä siellä, missä haluaa. Pidetään lyhyempänä. Meillä oikeasti saanko antaa kaksi konkreettista ratkaisua tähän, koska maailmankuvamme tässä suhteessa näyttää olevan ihan samanlainen. Keskusta on tunnettu ja aikoo jatkossakin olla siitä, että koko Suomen elinolosuhteita puolustetaan. Sen takia se polttoaineveron korotus, mikä tehtiin, oli summaltaan lopulta pienempi kuin se summa, mikä me laitetaan vuosittain tienpidon parannuksiin. Ja mainitsit lämmitysratkaisut. Me olemme luoneet sellaisen taloudellisen tuen, että kotitalouksilla niin halutessaan on mahdollista saada valtion tukea vanhoista öljykattiloista luopumiseen ja vaikkapa maalämmön käyttöönottoon. Kiitos. Nämä on ratkaisuja siihen maailmaan, mitä Jussi kuvailit. Kyllä, mutta toisaalta muuttoliikkeen vuoksi talojen hinnat romahtavat maaseudulla ja monissa tapauksissa tällaista investointia ei kerta kaikkiaan ole mahdollista tehdä. Mennään eteenpäin, koska meillä on paljon aiheita vielä. Puhutaan oppivelvollisuudesta. Koulut
tietysti kunnissa iso asia. Hallitus haluaa nyt laajentaa tai aikoo laajentaa oppivelvollisuutta ja tämähän nyt tietysti maksaa. Ja kunnissa pelätään, että valtion lupaamat rahat eivät riitä. Niin Annika Saarikko, mitä sinä vastaat kunnille ja rehtoreille, jotka siellä niin oikeasti tätä nyt pohtii? No kuntien talous on mielenkiintoinen asia. Oppositiosta on huudettu, että kunnille annetaan nyt liikaa rahaa ja toisaalta on pelko, että sitä rahaa ei olekaan tarpeeksi. Oppivelvollisuus iässä. Taloudellinen arvio sen kustannuksista on minusta lähentynyt koko aika vaikkapa Kuntaliitolla sitä hallituksen arviota. Tämä on uudistus, jossa mä sanon reilusti, että oma ajatteluni on muuttunut viime vuosien aikana. Olen tullut siihen tulokseen, että Suomessa on paljon etsitty keinoja nuorten syrjäytymisen torjumiseksi. On mietitty erilaisia takuumalleja, on etsivää nuorisotyötä. Se kaikki on hyvää ja silti meillä on tuhansia pudokkaita peruskoulun jälkeen. Mä uskon, että parinkymmenen vuoden päästä tätä uudistusta kiitetään aitona niin kuin rakenteiden muutoksena, joka varmistaa, että nuoret saavat yhteiskunnan tuen ja koulutuksen paljon paremmin kuin nykymallilla. Ja taloudellinen tuki kunnille tähän turvataan. Perussuomalaiset ei tietenkään tätä oppivelvollisuuden laajentamista halua, mutta joka tapauksessa peruskoulun varaa jääneiden nuorten työllisyys on erittäin huono. Niin mitä te sitten tarjoatte lääkkeeksi? No tämä keskustelu ei oikein eduskunnassakaan ole edennyt lähtöruutua pidemmälle, koska siinä toistellaan uudistuksen tavoitteita. Se, että nuoret eivät jäisi pelkästään peruskoulun varaan, ja on nostettu jatkuvasti esiin se, miten suuri on tai miten matala on peruskoulun varassa olevien nuorten työllisyysaste. Se on aivan totta, ei kukaan ole tästä eri mieltä. Kyse on vain siitä, että kohdistuuko oppivelvollisuuden mekaaninen pidentäminen kaikkien osalta ja maksuton oppimateriaali kaikille, kohdistaako se rajalliset käytettävissä olevat resurssit nimenomaan niiden nuorten auttamiseen, joita tämä ongelma koskee. Tämä uudistus pitää sisällään sen, että minä ja Annika saamme maksuttomat oppimateriaalit lapsillemme toisella asteella. Emme me niitä tarvitse. Tämä on tulonsiirto, joka kohdistuu pääasiassa ihmisille, jotka eivät sitä tarvitse. Ja se on pois niiden todellisten ongelmien ratkaisemisesta toisella asteella, jotka johtavat siihen, että liian moni nuori putoaa sieltä. Mutta mikä on sitten teidän ratkaisu? Sä luettelit tämän mallin ongelmia. Ja mikä on teidän ratkaisu tähän samaan kysymykseen? Niin. Musta se on niin kuin reilua myös sit saada kysyä, koska tämä on iso uudistus hallitukselta. Me tarvittaisiin lisää lähiopetusta toiselle asteelle. Tämä on ihan keskeinen ongelma. Ja sitä on luvattu. Siihen on lisää rahaa annettu. Kyllä. Se on varmaan ihan hyvä toimenpide, että näin tapahtuu. Mutta kyse oli nyt tästä oppivelvollisuuden pidentämisestä ja siitä, että se ei ole toimenpide, joka kohdistuisi niihin ongelmiin, joita sillä yritetään ratkaista. Jussi Halla-aho, perussuomalaisten riveistä on tullut tämmöistä väitteitä, että opettajat jotenkin aivopesisivät lapsia siellä kouluissa. Niin ootko samaa mieltä? Uskotko itse tämmöiseen? No ei tällaisia väitteitä ole tullut. Siellä perussuomalaisten nuorisojärjestö pyysi ihmisiä lähettämään heille kokemuksiaan, jos on tullut tilanteita, että kouluissa puhutaan puoluepolitiikkaa. Kyllä, ja teidän kansanedustajanne on tästä twiittailu ja kirjoittanut niin, Facebookiin, no, ja myöskin Laura Huhtasaari, europarlamentaarikko aikaisemmin. Minä tiedän ihan lähipiirin kokemuksista ja myös kansalaisilta saamastani palautteesta, että etenkin vaalien alla on ollut nähtävissä sitä, että perussuomalaiset ikään kuin nostetaan möröksi ja jonkinlaiseksi pahuuden edustajaksi tietyissä tilanteissa. Ja mun mielestä tämä on semmoista puhetta, joka ei kerta kaikkiaan kuulu kouluihin. Mutta tämä on myös kova väite suomalaista opettajakuntaa kohtaan. Ei tämä kohdistu suomalaiseen opettajakuntaan. No kehen sitten? Ne ovat yksittäisiä tapauksia. Totta kai sielläkin on ihmisiä, joilla on hyvin vahvoja poliittisia mielipiteitä, jotka eivät välttämättä aina ymmärrä pitää niitä omana tietonaan. No keskustan listalle ainakin opettajatkin on tervetulleita ehdokkaaksi ja minä luotan suomalaisiin opettajiin niin, että heidän näkemyksensä yhteiskunnallisesta neutraalista kasvatuksesta on kestävä. Tuo on erittäin halpaa populismia. Suomalainen opettajakunta on erittäin hyvin koulutettu ja heillä on korkea moraali, mutta tämä ei muuta sitä, että hekin ovat ihmisiä. Jos meillä havaitaan ongelmia, niin on paljon parempi yrittää käsitellä se ongelma kuin ampua viestintuoja ja syyttää ihmisiä tuolla tavalla erittäin halpahintaisesti siitä, että me väheksyisimme opettajia. No tärkeää kuulla, että ette, koska sellaisesta kyselystä minusta voi kyllä tulla sellainen olo, ja sinä vastaat siitä vaikutelmasta. Minä vastaan osaltani siihen, että luotan suomalaiseen opettajakuntaan ja myös suomalaiseen oppimateriaaliin. Ehkä voitaisiin miettiä sitäkin, että meillä aikanaan nousi skandaali tästä Pirkkalan kokeilusta, jossa marksilaisia oppeja syötettiin koulussa kokeiluluonteisesti oppilaille, niin olisiko tähänkin asiaan mielestäsi ollut
asiatonta puuttua ja oltaisiinko sillä väheksytty suomalaista opettajakuntaa, jos onko siitä asiasta puhuminen suomalaisen opettajakunnan? Mutta ei enää mitään Pirkkala monisten kaltaista tapahtunut. Ei, mutta tämmöinenkin tapaus tapahtui, vaikka ei varmaan lainsäädännön puitteissa olisi pitänyt tapahtua. Jatketaanko ja mennäänkö näihin kyllä-ei-kysymyksiin? Eli minä kysyn teiltä kysymyksiä, joihin sitten jos olette samaa mieltä, niin laitatte peukalon ylöspäin. Ja jos olette eri mieltä, niin laitatte peukalon alaspäin. Eli luokissa pitäisi olla ylärajat maahanmuuttajataustaisille oppilaille. Molemmat olette sitä mieltä, että ei pitäisi olla. Okei, mennään eteenpäin. Nuoria pitää priorisoida rokotuksissa. Mitä tarkoitat tuolla? Tarkoitan sillä, että ei minulla ole sellaisia tiedollisia valmiuksia, että pystyisin tästä jonkinlaisen pätevän mielipiteen muodostamaan. Eikä varmaan aika harvalla poliitikolla luultavasti ole. Terveysviranomaisten kanta on se, että suurinta riskiryhmää ovat iäkkäämmät ja siksi heidän rokottamisestaan tässä maassa on aloitettu sote-henkilöstön lisäksi tietysti. Mm. Ympäristöarvoista voidaan joustaa, jos sillä saadaan luotua työpaikkoja. Saako perustella? Saa. Minä väitän, että suomalainen teollisuus on lähtökohtaisesti hyvin ympäristöystävällistä. Ja esimerkiksi tämä teollisuuden sähköveron laskeminen minimiin on päätös siihen suuntaan, että työpaikkoja voidaan luoda myös ympäristöllisesti kestävällä tavalla. Ja suomalainen teollisuus näyttää siihen muuten huippuesimerkkiä. Olen itse asiassa täysin samaa mieltä tästä ja tietenkin pitää pyrkiä kohti vähäpäästöisempiä tuotantotapoja, mutta toisaalta meille on itseisarvo se, että Suomessa voi olla teollisuutta ja teollista toimintaa. Ja jos kaikki optimoitaisiin pelkästään ympäristön näkökulma edellä, niin silloinhan kaikki ihmiset kannattaisi Suomessa asuttaa Kehä Kolmosen sisäpuolella. Ja sitähän me emme kannata, mutta sitä kannatan, että yritysten lupaprosessit olisivat nykyistä nopeampia. Että byrokratia on myös suuri ongelma, että ne investoinnit jää joskus jumiin siksi, että suomalainen järjestelmä ei toimi. Ja se on iso ongelma. Ja sille byrokratian vähentämiselle myös nostan peukun pystyyn. Jos on pakko valita, niin suljen mieluummin pienen kunnan lähikoulun kuin terveyskeskuksen. Mites päin se nyt meni? Et jos on pakko valita, niin suljen mieluummin... No en kannata lähikoulun sulkemista. Lähikoulun. Mieluummin suljet terveyskeskus. Sen takia, että terveyskeskus tai lähikoulu voi olla pienessä kunnassa iso tämmöinen elinvoimatekijä, jossa vaikka lapsiperhe, joka harkitsee sinne muuttamista, niin valitsee kyllä asuinpaikkaansa myös näiden koulupalveluiden saatavuuden perusteella. Myöskin perustelen sillä, että pienten lasten koulua ei voi etäopettaa, mutta terveyspalveluista voi digitaalisesti osan kyllä turvata. No kyllä minä ehkä kuitenkin tuossa valintatilanteessa priorisoisin toisella tavalla ja täytyy muistaa se, että ei lähikouluja ja kyläkouluja kukaan ilkeyttään sulje ja suurin osa niistä suljetaan kepun hallitsemissa kunnissa tällä hetkellä, mikä oikeastaan vaan osoittaa tätä, että niitä pannaan kiinni sen takia, että niissä ei ole riittävästi oppilaita ja siksi, että kunnan rahat eivät riitä. Kyllä minä sitten kuitenkin näkisin, että se terveyskeskus on todennäköisemmin se paikka, johon ihmiset eivät voi kovin pitkiä matkoja matkustaa. Ei mielellään kouluunkaan, mutta ei kyllä terveyskeskuksenkaan. Paitsi yhteiskunta korvaa kyllä niihin kyydit tarvittaessa, vaikkapa Kelaa taksipalveluja. Jos saadaan taksia, taksiuudistus kyllä teki aika lailla selvää siitä alasta. Nyt me pääsimme aika pitkän päättelyketjun eteenpäin. Puhutaan vielä näistä lähestyvistä kuntavaaleista. Niin Annika Saarikko, sä oot tietysti keskustan puheenjohtaja, teillä on aika alhaalla tuo teidän kannatus tällä hetkellä ollut jo pidempään. Ja näissä vuotaneissa sähköposteissa, jotka medialle vuoti jossain vaiheessa, niin keskustelit aiheesta sitten keskustavaikuttajien kanssa. Ja sanot, että pohjalla ollaan ja itsetunto on kadoksissa. Niin kuinka paljon sinua nyt pelottaa, että kun teillä on tietysti kannatus ollut hyvä kunnissa ja nyt perussuomalaiset kalastelee samoja ääniä? Mm. No ei se pelota mua. Politiikkaa ei voi tehdä, jos pelkää. Mulla on mielenrauha siitä, että mä tiedän, että Suomi tarvitsee keskustaa. Niitä asioita, joiden puolesta me ollaan tehty töitä, yhdenvertaiset elämisen edellytykset asuinpaikasta riippumatta. Mutta mä puolustan myös sitä politiikan tekemisen tapaa. Sitä yhteistyötä, jolla näitä asioita on saatu aikaiseksi, mistä tänäänkin on puhuttu vaikkapa sen hallituksen osalta tai kuntakentällä. Ja ainut, mitä mä edellytän, on se, että tässä käytiin keskustelua myös tavasta, millä politiikkaa tehdään, että keskitytään enemmän kertomaan siitä omasta, kun vääristellään toisten sanomisia, yritetään toimia siinä molemmat hyvin. Ja sitten keskitytään siihen, että kerrotaan niistä asioista, missä kuntavaaleissa oikeasti on kysymys. Ja Jussi Halla-aho, aika lyhyesti tähän loppuun. Sinä olet pormestariehdokkaana Helsingissä. Ja tietysti moni sanoo, että ääni Jussi Halla-aholle on ääni vihreille. Niin mitä sinä vastaat heille?
Miksi sinua kannattaisi äänestää? Niin, me olemme suhtautuneet erittäin kriittisesti koko pormestarimalliin, koska sillä halutaan juuri ajaa äänestäjäkunta kaksi puolueen asetelmaa, jossa hän on valittava joko kokoomuslainen tai vihreä pormestari. Ääni minulle ja ääni perussuomalaisille on ääni perussuomalaiselle politiikalle Helsingissä. Hyvä. Kiitos oikein paljon teille. Kiva, kun pääsette mukaan. Ja keskiviikkona me pohdimme taas kokoomuksen kriisiä paikalla. Ainakin Atte Kaleva, joka ei halua kommunisteja Helsinkiin. Ja sitten puhutaan myös journalismista. Meillä on studiossa legendaarinen viihdetoimittaja Rita Tainola. Ja me nähdään taas keskiviikkona. Kiitos seurasta. Moikka. Safire.